Huomenta, huomenta, ja se olisi nyt sitten jo keskiviikko, 29. päivä, yksi yö, sitten on tämä yö, ja sitten on perjantai, eli tämä keskiviikko, torstai, ja sitten joulu, joulu tulee, ajatakaa, joulu tulee. Nyt on enää marraskuun, marraskuun kaksi päivää, sitten joulu tulee, eli joulukuu tulee, eli joulu sieltä tulee, se on jo ovella. Melkein namusia jaetaan jo. Joo, ja tossa mä laitoin kahvit ihan normaalisti tänne. Täällä laitettiin kahvit ihan normaalisti täällä. Ja mä laitan kahvit täällä normaalisti. Ja sitten laitan koneen päälle. Ja lähden hampaita pesemään ja lähden tuonne vessan puolelle. Taas toiseen kertaan. Mitä tapahtui? No, jäi vettä laittamatta tonne koneeseen ja kahvinkeitin oli päällä taas. Ja ajattelin, että mä menen ottaan kahvia. Mä ajattelin, että mä otan nyt kahvia. Niin ei täällä tuu kahvia, kun ei oo vettä koneistossa. Jo toiseen kertaan mä unohdin, pistin sen vaan päälle nopeesti. Ja mä lähden pesee hampaita. Mielessä ajattelen, että mä saan kahvia. Mut en mä saa kahvia, kun ei siellä vettä, ei kahvit tule ilman vettä. Näin se vaan menee, on se kyllä. En tiedä, mikä tää juttu nyt on, kun mä oon jo toiseen kertaan unohtanut tän vesihomman. Kun ei kahvit tuu sillä, että sä vaan voit pistää kahvikoneen kahvipurut. Voit laittaa kahvipurut sinne. Ja ilman vettä, niin ei saa kahvia. Näin se nyt vaan menee. Näin se nyt vaan menee, että kaksi kertaa jo unohtanut ton. Kaksi kertaa unohtanut tuon vesihomman jo. Kaksi kertaa. Miten mä voin kaksi kertaa unohtaa tuon, että mä en saa kahvia ilman vettä. Se ei tule se kahvi ilman vettä. Niin kaksi kertaa mä oon unohtanut koneeseen laittaa tuon veden sinne niin. Ja nyt kahvinkeitin päälle. Ja nyt sitä kahvia sitten äkkiä olis jo. Ei se tule. Joo, mä laitan kahvinkeittimen päälle ilman vettä. Kaksi kertaa. Ja ton homman unohtanut. Miten voi olla, että kaksi kertaa jo unohtanut vettä laittaa kahvinkeittimeen, että sais kahvia, niin meinasin jo ottaa kahvia ja sillain, mutta ei oteta kahvia, kun ei ole vettä koneistossa. Alkaako tää olen sitä dementian poikasta, tai että unohtelee asioita. Voiko tää olla sitä? Vai mistä toi johtuu? Mistä johtuu, että asioita unohtelee? Kun ihan selkeästi laittaa ne kahvit, mutta sitä vettä ei laita, vaan pistää kahvinkeittimen päälle ja painuu suoraan hampaita suoraan vessaan, istuskelee pöntölle ja laittaa partaan sitä ainetta ja harjaan sähköhammasarjalla hampaita ja toivoo, että saa kahvia. Ja sitten kun tulee sitä pois, niin odottaa hetken tietokoneen, sitä yhtäkkiä tulee, että nyt otetaan kahvia. Sitten menee kattoon konetta, niin ei tule kahvia, kun sitä vettä ei ole siellä. Ilman vettä ei tule kahvia. Näin se menee. Kyllä me ollaan niin riippuvaisia tuosta vedestä. Mitään ei saada ilman vettä tehtyä. Näin se vaan menee. Mut joo, kohta tulee kahvit ja siitä lähdetään. Niin ja tänään on sitten joulusiivotkin. Tänään siivoillaan, ettei tarvitse sitä joulukuussa kauheasti siivoilla. Tänään siivoillaan, niin ei siivoilla joulukuussa paljon mitään, kun voi sitten imuroida pikkusen pölyjä pois, mutta ei tarvitse pestä lattioita, ei tarvitse tehdä paljon mitään muutakaan. Näin. Ja tarkista taas nyt se netistä se juttu, mitä mua kiinnostaa. Näin. Tuosta mä halusin tietää. Perinteisesti kuusi on koristeltu vasta aattona tai aaton aattona. Okei.
joulukuusi perinteisesti laitetaan vasta ennen jouluaattoa. Eli tässä odotetaan ennen kuin joulukuusi, ennen kuin se perinteisesti joulukuusi haetaan vasta ennen jouluaattoa. Mutta kyllä minä itse tykkään, että joulukuusi on valmiina jo heti, kun joulukuu alkaa. Ennen kuin se ensimmäinen luukku alkaa, niin silloin pitää olla joulukuusi laitettu paikalleen. Itse tykkään kyllä ainakin, että joulukuusi on paikallaan ennen kuin joulukuun ensimmäinen luukku aukeaa. Eikä vasta sitten siellä, sanotaan, vasta sitten siellä 22. päivä tai 23. päivä, niin ruvetaan laittaa mitään joulukuusia. Siitä ei ole iloa kellekään, että laitetaan joulukuusi vasta 2 päivää aikaisemmin ennen jouluaattoa laitetaan joulukuusi, niin siitä ei ole iloa kellekään, kun se kerkiä yli 22 päivään on joulukuusta, niin se ei tuo iloa kellekään. Niin kyllä mä tykkään, että ainakin joulukuusi on heti paikallaan. Itse on tykännyt, että heti on joulukuusi paikalla, missä tuo semmoista joulun tunnelmaa ja tuo semmoista iloista, että kuusi on koristeltu ja tulee valoa ja on joulukuusi paikallaan, niin tuo sitä iloa. Itse tykkään ainakin sitten. Näin. Ja sitten heti, kun tuo joulu on ohi, tuossa 24. päivänsä lahjat jaettu, niin sanotaan, että kyllä mä sen riisun, se joulukuusi on viimeistään viikonloppuun mennessä lähtee joulukuuset menee. Kyllä se lähtee näin aika nopeasti, mä otan joulukuusen pois, kun ei sit ole enää, heti kun tuo jouluaatto on ohi, niin se loppuu, se tietty joulun semmoinen tunnelma, se latistuu sillä tosi nopeasti. Ei ole, joulun jälkeen ei ole heti, kun 24 luukkua on aukastu ja 25. ja 26. päivä tulee, niin silloin ei tunnu enää niin jouluselta, että joululaulut soi ja on fiilistä ja on semmoista näppärää, vaan silloin aletaan taas siihen arkiseen normaalisoitumaan, siihen taas siihen, niin kuin, siihen ihan normaaliin päivään, että se on ihan normipäivä ja, tai ihan normaali semmoinen, että ei tule sellaista. Sitten tulee, se on vaan se 24 päivää on semmoinen joulufiilis, se tulee semmoinen joulun tunnelma ja joululaulut soi ja tuommoista. Mutta heti kun se joulu 24 on ohi ja lahjat katsottu ja syöty jouluruot ja mennään Tapanin päivään ja 25 ja 26, niin se loppuu semmoinen joulumusiikkien kuuntelu ja semmoinen joulufiilistely, niin loppuu aika nopeasti. Se loppuu kuin seinään. Se on vaan se 24 päivää ja that's it, se on siinä. Näin se menee, ainakin meikäläisen osalta. En mä rupea enää mitään joulumusiikkia kuuntelemaan ja fiilistelemään joulua ja tollain noin, että mitään missään enää 25. ja sillä viikolla 26. ja 27. niin ei silloin enää kuunnella mitään joulumusiikkia ja fiilistellä, että joulu tulee ja ollaan sellainen jee jee, mutta kun se on ohi, niin se on ohi ja that's it, siitä ei sen enempää. Mutta nyt keskitytään muihin aiheisiin. Joo, tossa mä huomasin jo tossa uutisissa, huomasin kans, että tää tilanne, kun nyt on rajat laitettu kiinni, niin ne on alkanut siirtymään, noi tietyt on mennyt tonne Viroon yrittänyt. Virokin on alkanut laittaa rajoja kiinni, kun on yrittänyt sinnekin. Koska Norja laittaa rajat kiinni. Meinaako ne mennä Ruotsiin tai Norjaan sitten? On tää kyllä hurjaa touhua tää homma. Kyllä tästä vielä iso soppa syntyy tästä niin kuin näistä turvapaikanhakijoista. Tulee kyllä iso soppa ja maksaa meille aika lailla. Tää homma maksaa meille aika lailla ja siitä otetaan iso velka. Iso velka otetaan, että ne voidaan pitää tyytyväisinä. Näin. Eli näin. Eikä niitä saada tosta noin vaan niin kun töitä tekemään. Mä en usko, että näistä, mitä Suomeenkin on tullut nyt näitä, niin kyllä mulla on semmoinen kutina on, että ei niitä saada töihin tosta noin vaan lähtemättä. Nyt vaan töihin, kun se on se kielimuuri. En ole sopeutunut vielä Suomeen, niin
sitten laitettaisiin töihin, niin kyllä siinä semmoinen purina käy, jos ne yritettäisiin laittaa nyt sitten saman tien, kun tulee Suomeen, että heti vaan töihin, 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 ei jäädä loisimaan, niin kyllä siinä semmoinen purina käy sen jälkeen, että ei ole mitään rajaa, kun ei ole sopeutu, kun ei ole, kun tullaan uuteen maahan, ei ole vielä sopeuduttu sinne, minkälainen käytäntö siellä on, niin, ja sitten laitetaan heti töihin, niin kyllä sinne purina käy, kun että lähtee. Ne yrittää vain päästä loisimaan, loi, loi, loisimaan. Mutta ei siitä sen enempää, sanonpahan oman mielipiteeni siitä asiasta. Kun loisitaan, niin loisitaan, ja ei siitä sen enempää. Näin se menee. Että sellaista... Sitten tuossa maailmanlaajuisessa hitti-elokuvassa Napoleonissa on mukana mystinen suomalaisnäyttelijä. Oho, suomalainenkin on päässyt näyttelemään tota Napoleonin hitti-elokuvaa. Ja Napoleon hitti-elokuvassa siinä näyttelee se näyttelijä, se, mä en nyt muista sen hetkinen, sen, katsotaas, mä katson sen nimen, kuka se on se hitti-elokuvan näyttelijä. Tuo Jokeri-elokuva tuli vuonna 2019 oli Jokeri, joka oli hitti-elokuva, ja se oli hyvä. Niin se on toi näyttelijä, toi Guabox Boxing. Mä en osaa lausua sitä, mutta ei kun Joakunsbox. Mä en osaa sitä lausua nytte. Se on Rafael Poenix. Mä en osaa sitä lausua sitä nimeä, mutta tiedätte kyllä. Eli ton niminen se on se näyttelijä. Noin, näytinpähän nimen vaan noin, kun mä en osaa lausua sitä nimeä, joka oli hitti-elokuvassa Jokeri. Niin se näyttelee kans hitti-elokuvassa Napoleon. Kyllä, sama näyttelijä. Joo. Mut ei siitä nyt sen enempää. Varmaan tulee hitti-elokuva tosta Napoleonista. Mä kattelin jo sitä trailerin, niin on se vaan hyvä. On se vaan huikea. Mut joo, sitten. Monia suomalaisia huolettaa nyt, voiko oma eläke tipahtaa rajusti. Kyllä se voi, kyllä se voi. Näin. No just. No, voihan se olla, että niinku... Tietyt on kieli pitkällä kattonut sitten. Some räjähti. Kun Sanna Marin julkaisee bikinikuvat, niin some räjähtää. Mua ei voisi vähempää kiinnostaa. Ei siitä sen enempää rupea kattelemaan sen enempää siitä asiasta. Näin. Mua kiinnostaa enemmän noitten jänisten tappelut kuin jonkun Sanna. Mua kiinnostaa enemmän ja kiinnostaa enemmän jänisten tappelut. Yhteinen jänisten tappelu kuin jonkun hikisen Sanna Marinin bikinikuvat. Kyllä toi olisi hieno nähdä oikeastikin luonnossa, kun jänikset tappelee. Se olisi hieno nähdä, miten jänikset tappelee. Mä en ole ikinä nähnyt luonnossa, että miten noi eläimet keskenään niin kuin, tappelee. Mutta sen mä oon nähnyt sen, että jos... Sen mä oon kyllä nähnyt luonnossa, että jos menet metsoa ärsyttään, niin se kun se lähtee yli lentää, niin se yrittää paskoa päälle. Se on paha, jos metsoa ärsyttää. Sen mä oon huomannut, että se tulee päälle. Metsä tulee päälle, jos metsoa ärsyttää. Sen mä oon kyllä nähnyt. Sen on nähnyt, että se... Me kerran nähtiin, ollaan kyllä... Siitä on jo aikaa, kauan aikaa sitten, niin me nähtiin metso. Ja ajateltiin, että sitä voi ärsyttää. Niin se meinas tulla päälle. Ja sitten se lähti ilmaan ja meinas paskoa päälle. Näin siinä kävi, kun se lensi pois. Se oikein kalkatti sillä lailla, kun metso kalkattaa sillä lailla.
se piti semmoista ääntä, semmoinen, että sen kaula on pitkällä ja sitten se kalkattaa sillain, ja tulee sillain, meinaa tulla päälle sillain, ja sitten me mentiin vähän karkuun, kun se meinaa tulla päälle, ja sitten se lähti pois, ja hyvä, ettei se paskonut päälle, näin sinä käy. Mutta ei niitä lintuja saisi ärsyttää, mutta se oli vaan semmoista, se oli vaan sellaista nuorten vaan semmoista pöhinää, kun nuoret, lapset ja nuoret tekee kaikkia kolttosia. Ne ei vaan, ne ei ole, niin se on vaan sitä nuorten juttuja, tai niin kuin lasten ja nuorten juttuja, se on vaan niin hauskaa. Mutta sitten kun sitä aikuisena miettii, niin se on aivan turhaa kiusata eläimiä ja tommosia metsoja ja muitakin, se on aivan turhaa, mutta ei lapset ja nuoret sitä tajua, kun ei ole kehittynyt, ei ole vielä kehittynyt sen verran, että ihminen tajuaisi tietyssä ikävaiheessa, että mikä on hauskaa ja mikä ei ole hauskaa, vaan kaikki tuntuu hauskalta. Kaikki mitä tekee, mitä lapset ja nuoret tekee, niin kaikki tuntuu hauskalta, mutta todellisuudessa se ei ole hauskaa, kun sitä pystyy sitten vanhempana miettimään niitä tekosiaan, mitä on tehnyt nuorempana, niin ei niistä ole yksikään mitään hauskaa. Ei niissä ole, järjen hiventäkään niissä asioissa. Niin ei se ole mun mielestä mitään hienoutta. Näin. Eikä siinäkään hienoutta, että leikitään muovilla ja sulatellaan muovia ja tiputellaan muovia niin kuin tuohon vesiasti, veden päälle, tai jään pinnalle, tai jäälohkareen päälle, tai joka paikkaan lumeen, ja joka paikkaan semmoista niin kuin muovia, sulatellaan muoviukkoja, ja mennään tuolla, niin kuin tuolla, sulatellaan muovia, ja sitten mennään tuolla, suurennuslasilla mennään mustia kohtia lehdestä läpi ja poltellaan puuta ja poltellaan joka paikkaan tuolla suurennuslasilla ja tehdään jälkiä joka paikkaan. Niin ei se ole, se ei ole. Siinä ei ole mitään järjen hiventäkään tommosessa asiassa, että leikitään tuolla suurennuslasilla ja poltellaan mustia kohtia ja leikitään semmoista jotain. Mitähän siinä nyt leikitäänkään? Ei siinä ole mitään semmoista. Ei se ole leikkimistä semmoinen. Leikitään, sulatellaan muovisotilaita ja laitellaan sotilaiden päälle pikkokinuja ja posautellaan leikkimuovisotilaita pikkokinuilla ja leikitään semmoista jotain ihme. Mä en tiedä mikä se, onko se edes leikkiä? No niin, oli pakko laittaa videot kiinni, kun posti toi mulle tämmösen näin, missä on 5/5 luki jotain. Ja tässä on tussilla nyt, että joulua Niilolle. Kiitoksia. Lähdetään katsoa, mitä tässä on. Katsotaan, mitä täällä on täällä laatikossa. Täällä on karkkia. Täällä oli karkkia, sopivasti karkkia laitettu tänne. Ja sitten täällä on hyvinvointivuosi 2024. Jes, mä sain uuden kalenterin vuodelle 2024. Sain uuden kalenterin vuodelle 2020, ensi vuoden, mikähän tossa, niin vuodelle 2024 sain uuden kalenterinkin sitten heti tohon olohuoneeseen. Mulla on sitten kalenteri valmiina siihen jo sitten. Kalenteri valmiina, kiitos kalenterista, uusi kalenteri. Ei oo tullut roskalehden kalenteri ei oo vielä tullut, mutta kyllä sekin jossakin vaiheessa tulee. Joo. Semmosta. Tommosta tuli sieltä kans. Ja sitten tuli tällaisia naameja. Noin, nametkin tuli. Joo, semmosta. Joo, tästä se lähtee tämä aamu. Tarkoitin vaan sitä, että ei se oo, niinku, tietyt asiat ei oo, niinku, niissä ei oo mitään järkeä niissä asioissa. Meikäläinenkin muistaa sen, että leikit kyllä loppu sitten siihen. Siihen loppu meikäläisen tietyt leikit, kun
tosta sen muistaa, tosta noin. Tossa on semmonen arpi tossa kädessä, että kyllä leikit loppu siihen malliin, kun tohon tippu sulaa. Kyllä loppu leikit, kun käteen tippu sulaa muovia. Palava, sula muovi, tippu suoraan käsille, ja se meni ihon läpi, kun sulaa voihin meni, ja semmosen 110 millin syvä kuoppa siihen tuli tohon noin. Se meni, ei ihan luuhun asti mennyt, mutta ei ollut kovin kaukana, että olisi luuhun asti mennyt. Ei ollut kovin kaukana se, että luu paistaa niin, että lähtee, lähellä oli se homma. No, eiks mulla ole kahvi? No ei mulla tietenkään oo. Ei mulla tietenkään ollut kahvikuppia, niin. Se loppui sitten siihen ne muovileikit, ja että muovia sulatellaan, ja enää sitten ei sitä kauheasti tehty sitäkään, sitä suurennuslasilla, mustia kohtia vedetty suurennuslasillakaan. Kaikki tämmöiset leikit loppuivat aika nopeasti, kun tuli toi käsiin toi haaveri. Siinä on muisto siitä, että ei leikitä. Muistot jäi, kun leikitään. Kun se on lasten mielestä hauskaa sulatella muoviukkoja ja leikkiä ja tämmösiä tehdä, niin sit se loppu, kun viita suhi sen jälkeen, kun haaveri syttyy. Siinä jää semmonen muisto ja semmonen tietty systeemi jää sitten siitä, että se kyllä loppuu aika lyhyen ne tietyt leikit sitten. Mut ei siitä nyt sen enempää, tulipahan se nyt luikautettua tällä videolla, mutta nyt mä otan kahvia ja katsellaan. No niin, nyt ne kahvit, suuaan ne kahvit nopeasti tästä, niin päästään sitten kohta tosta, kun ollaan saatu noi kahvitäkkiä naamariin, kun toi kahvin laitto meni vähän. Se on nyt vartin yli 8 kello, olisi pitänyt aikaisemmin juoda kahvia. Mä oon 7 jälkeen noussut ylös. Ja ajatelkaa, 7 aikaa noussut ylös, mä en ole tuntiin juonut kahvia, ajatelkaa nytte. Jos mä nousen joskus, mun soi 7 kello. Sitten mun soi 5 yli kello. Ja sanotaan, että noin joskus vartin yli 7 mä nousin ylös virallisesti. Ja kello on nyt vartin yli 8, niin ajatelkaa, tunti. Tässä on mennyt tunti ennen kuin mä suon kahvia. Ajatelkaa, tunti, kokonainen tunti on mennyt ennen kuin mä saan kahvia. Mun sähläyksen takia, ettei saa kahvia tuntiin, niin meni sähläyksen takia. Kun ei saa kahvia tuntiin, kun meni sähläämiseksi. Nyt sitä kahvia äkkiä koneistoon, niin lähdetään tästä sitten kohta siivoille. Mut on se jännä, mä en ole tuntiin saanut kahvia. Herän nyt, sängystä noussut, vartin yli 7 ja nyt kello on vartin yli 8, niin siinä on tunti kulunut. Ja nyt vasta saan kahvia. Miten voi olla, että tuntiin ei ole kahvia saanut? On se kyllä jännää, mutta ei siitä sen enempää. Mut joo, nyt pillit pussiin ja kahvia ääntä kohti, niin kohta päästään. Joulusiivoo tekeen. Kattellaan ja näkyillään sitten tämmöstä. Mut joo, ei tässä sen kummempaa, niin katsellaan. Tiedätkö sinä, koska joulusiivon? Vedätkö sinä sen vasta jouluaattona joulusiivon? Vai koska teet? Mutta teet sitten kun teet ja ei sitä sen enempää. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Oikein mukavaa siivousta sitten kun joulusiivon teet. Näihin kuviin ja tunnelmiin.